Mä luulen, että se lopetti Satri. Eikö se aloitti vasta? Häh? Se aloitti vasta. Voi jessus. Sä verkkaa kuvasit. Häh? Verryttelyä kuvasit. Verrytteleekö ne on koko päivän verrytellyt tuossa? Häh? Ei. Tällä puolella ei haittaa, että koko päivän verryttelyssä on energiaa. Mä kuvasin koko saatanan verryttely. No se on ihme, että tää kestää koko päivä. Joo, mieti sitten, kun rupeaa olemaan. 40. Niin. Eihän tuo hevonenkaan jaksana, se on aivan loppuus. Häh? No, se jaksaa. Meinaakko? Kyllä. Hyvin se menee. Se on vaikuttanut ihan kivalta puolelle. Tuo on ihan hyvä konittu. Ei ole mitään ylimääräistä. Nyt se sammuu. Pitikö sammuakin tietysti? Aiko heppa? Niin. Kyllä se nyt piti Jaa, no sitten ei oo mitään noita. Niin. Mä näitä ohjelmia niin tarkkaan osaa, että Kristaan mitään sen menee. Tuo laukkasilla on kyllä tommonen jumputtava paikalla. Joo, se on varmaan just tämmöisessä, että se on niinku sit esteitä. Se on niin eteenpäin. Joo. Se vaikka menehän kunnolla. Se ei ymmärrä ollenkaan, että sitä kootumpaa laukkaa. Ja komiat on sukat. Teillä juhlaa kukkaa. Joo, siellä tehdään voileipäkakkuja. On tehty jo 2 viikkoa. Aivan. Hulluksi tulisi, jos joka vuosi juhlat. Onhan niitä nyt tässä ollut. Viime vuonna oli juttijuhlat ja Niin. sitten menee vähän aikaa ennen. Meillä oli viikon päällä. Ihan sitä Jovialle asetteli verkkoa. No niin. Tai toisinpäin, niin verkkoa. Oli jo nyt meni vähän innostunut. Mennäisikö lähtiä niinkö Niin se oli mennyt pysää. Sait laskettua.